Hei kaikille! Tässä videossa aluksi Jukka sahaa vannesahallaan ja sitten noin 7 minuutin kohdalla näytän kaikki suorakylvöt, mitä tein ensimmäisenä päivänä. Tervetuloa mukaan! Jäät on lähtenyt ja kuikat ja vesilinnut uiskentelee. Tässä meidänkin rannassani äsken lähti telkkä. Ja sitten tässä on ollut sorsia 3 kappaletta ja muitakin taveja ja hapanoita näkynyt. Eilen aukesi suuri puoli ja nyt tänään viime yönä on lähtenyt loput. Pieni kaistale tässä rannassa jäljellä, mutta veneellä pääsee jo vesille. Sahaamassa taas. Joo, tässä pikkasen sahaan näitä normaaleja tukkeja. Viime sahafilmillähän me sahattiin Frankin kanssa se valtava iso haapa, josta ei paljon sit loppujen lopuksi tullut, kun se oli niin rikki sisältä niin kuin ne usein on. Eli oli reikää ja halkeamaa ja mätää, mutta tuli siitä nyt jotain. Nyt on näitä normaaleja mäntytukkeja tässä muutamia. Aika iso puu oli se haapa niin kuin täällä kasvaneeksi. Täällähän nyt ei harvoin. Täytyy olla tosi vanhoja puita, että on isoja. Joo, näin on. Täällähän puu kasvaa hitaasti. Etelässä kun tukki tulee 50–60 vuodessa tuommoinen normaali tukkipuu, niin täällä se kestää 80–100 vuotta. Eli täällä puu kasvaa hitaasti. Tietysti haapa on nopea ja kasvaa nopeasti. Ne on usein tuommoisia rikkinäisiä, eikä niillä välttämättä tee mitään. Muuta kuin saunan lauteita. Sen verran kyllä tuli.
kasvamaan käytäville. On tosi kätevää, kun on tuo oma vannesaha ja siitä tulee hyvää purua, niin sitä on aina käytössä tänne katteeksi näille käytäville. Ja tietenkin sitä pitää laittaa reilusti paljon sitten, koska ihan pieni määrähän ei sitten riitä. Pysyy rikkaruohot hyvin poissa. Sahan puru niin on nyt sen ison haapapuun purua, että sehän on tosi hyvää käyttää. Ja sittenhän me käytetään paljon oksasilppurin tuotosta. Ja siinähän on aika paljon tuommoista sekapuuta, paljon tietenkin koivua, mutta on tietenkin mäntyäkin vähän joukossa. Ja sitäkin pitää olla paksu määrä, niin sitten se pysyy kunnossa. Ja sitten mä alan laittaa tässä olkea. Saatiin olkea. Meillä on monta vuotta käytetty heinää, mutta nyt saatiin iso määrä olkea, niin laitetaan sitä. Sitäkin pitää tietenkin olla iso määrä, kun sitä laittaa ihan pienestä, niin siinähän ei auta mitään. Ainakin täällä pohjoisessa niin tuo porkkanan syyskylvö samaan aikaan suunnilleen kuin valkosipuli, niin on onnistunut mulla aina hyvin. Tullut isoja ja hyviä porkkanoita, välillä kasvaa vähän liiakin isoiksi. Yhdestä porkkanasta saa tehtyä jo vaikka mitä. Eivätkä kuitenkaan puudu semmoiset, niin kuin monet sanoo, että niistä tulee puumaisia, jos ne on liian isoja. Mutta voi olla, että Etelä-Suomessa kuitenkin se ilmasto ja valoisuus on erilaista. Et en tiedä, onnistuisiko siellä. Jokuhan voi kommentteihin kirjoittaa, jos on Etelä-Suomessa laittanut syysporkkanoita
Ainakin tuo Saving Siskola Luisa. Piti ainakin yrittää, mutta en ole nyt muista, että miten hänellä onnistui siellä lähellä Turkua. Ja tietenkin se ystäviltä saatu heinä, niin se on ollut semmoista vanhaa heinää, että eihän se enää lähde kasvamaan. Ja hyvin harvinaista, että siitä tulisi jotain heinäkasvia kasvimaalle. No niin, nyt tuo vajapussi loppuu ja nyt ruvetaan ottaa täältä tätä vähän uudempaa. Se oli, tuota on vielä pari säkkiä jäljellä, mutta tää kun on auki niin, ja on nyt jo valmiiksi märkää, niin mä käytän tämän nyt sitten ensin. Tuo mitä ensin laitoin, niin se on sitä mitä viime talven, voiko jo sanoa, että viime talvin käytin kanoille kuivikkeena. Tää on vähän erityyppistä, tää on jotenkin isompaa kortta. Mutta kyllähän se tämmönen katteen käyttö on hyvä. Meilläkin tässä on se Pohjanmaa, tämähän on hiekkaharju. Niin siellä on hiekkaa ja siitähän menee kaikki vesi solahtaa läpi. Ollaan tietenkin paljon sitten lannotettu hevosen kakalla ja omillan kanala ja ankkalan pehkulla. Niin kyllä kun siinä on tämmönen kate päällä, niin ei kuivu niin nopeasti ja kastelukerrat vähenee. Ja mehän otetaan vesi moottorilla tuolta järvestä. Ja sitten meillä on kaksi sadetinta tässä yleensä. Aika pitkään joutuu pitää aina päällä sitä sadetinta, että ei ole ihan niin nopeata hommaa, että se todella imeytyy sinne ja kastuu sitten kunnolla. Jatketaan nyt tällä keltaisemmalla aineksella. Joo, tässä on yksi rivi palsternakkaa kanssa laitettu syksyllä ja se mulla ei ole koskaan oikein onnistunut. Tai en mä nyt monta kertaa koittanutkaan, mutta nyt ajattelin, että kokeillaanpa, että mitenkä onnistuisi. Jos se ei onnistu, niin sitten ei. Siitä tulee niin mahtava muussi siitä palsternakasta, että ihan sen takia. Ja sitten haetaan lisää. No niin, nyt tuli valmista. No porkkanasta piti vielä sanoa se, että kun mä ne syksyllä kylvän, niin mä laitan aina ne joko riisin tai jauhojen joukkoon. Ja siinä ne on helppo ripotella sinne sitten. Ei tule yhteen kasaan. Säästyy siemeniä paljon. Et se on kyllä hyvä konsti sekin. Nyt seuraava homma.
Tässä on mulla tämmönen salaattibaari ollut monta vuotta jo. Eli vähän kaikkea, mitä salaatissa voi käyttää. Laittanut tähän. Hain yhden tommosen vanhan lavakauluksen tähän päälle, mikä oli aika laho jo. Mutta tässähän se menee. Tähän pitäisi tietenkin nyt multaa sitten laittaa. Siellä alla on kyllä se vanha multa. Sitten heitin noita olkia ja muita risuja tuohon väliin. Ja sitten siihen joko perunamaalta hain multaa. Ehkä sekoitan vähän tuohon kompostiin. Tai sitten ihan pussimultaa. Mutta siinä on mukava, kun siitä saa sitten salaattia, retiisiä, pinaattia otettua. No niin, nyt on teetauko pidetty ja nyt katsotaanpa mitä laitan nyt suorakylvöihin. Vaihdetaanpa tuo kamera toisin päin. Ja sitten on tietenkin herneet. Herneetkin ajattelin nyt ainakin osan laittaa. Niitähän kannattaa laittaa vaikka parin viikon välein, niin ei tule semmoista valtavaa määrää sitten kerralla. No niin, herneillä aloitetaan. Kelvedon Wonder. Tää aina yllättää tää pussi koko, että tässä yhdessä pussissa niin on vain 3 metriä, mikä on minusta tosi vähän. Pitää laittaa monta riviä eri paikkoihin. Ja näitä rivejähän meillä tulee semmoinen 4-5 riviä, että saadaan kunnolla kesällä syötyä ja sitten mä silvon ne usein telkkaria katsoessa silvon ja nopea ryöppäys ja sitten pakkaseen. Ja aina en ole ryöpännytkään. Mutta kai se on parempi ryöpätä. Eli ensimmäisenä ajattelin laittaa näitä retiisejä. Tykkään näistä pitkän omaisista. Ja siinä on toinenkin ja sitten varmaan ehkä laitan näitäkin, kun niitä on olemassa. Retiisihän ei niin kuumasta säästä kai tykkää, että tämmöinen alkukesä on paljon parempi. Sitten on vuorossa retiisi. Vedetään sille tämmönen pieni vako tänne. Mistä ikinä tulee suoraa, mutta tarviiko sitä edes olla? Retiisihän on lähinnä semmoinen alkukesäherkku. Et sitten olen mä joskus sitä sitten kesemmälläkin niin ryöpännyt ja laitanut noihin sekapakaste pussivihanneksiin, mitä mä oon tehnyt, mutta ei se oikein siellä sitten enää maistu hyvältä sitten se retiisi pakastuksen jälkeen. Mutta keväällähän se on hyvä kohtaa vaikka sipulia ja sitten jos on vaikka noita Horsman ihan pieniä versoja ja jotain vihreätä kasvaa jo, pinaattia tai jotain muuta ja siihen retiisiä ja pikaisesti sitten paistaa pannulle ja laittaa vähän karria siihen, niin on kyllä valtava hyvä lisäke. Sitä tulee aina kesällä. Kesä on paljon parempi. Sitten on tämä kaskinauris, suomalainen perinne, siemen, enonkanta. Nehän on tosi hyviä. Mutta en laita ehkä niin paljon kuin
viime kesänä. Ei tullut niitä kaikkea, niitä vieläkin kellarissa. Seuraavana vuorossa kaskinauris. Tähän herneen taakse jätin vähän tämmöisen pitemmän kerroksen tai leveämmän katteen, kun siinä kuitenkin sitten kun kerää niitä herneitä, niin tähän pitää tältäkin puolelta pystyä ja välillä on sitten laittanut liian lähelle ja sitten tallannut ne kaikki muut kasvatettavat. Nauris on kyllä hyvä ihan syötynä, ihan kuorittuna ja sitten paloteltuna semmoisenaan. Ja ollaan tehty myös sit perunan kanssa muussia siitä, sekin on ihan hyvä. Ja se, että se on tämmöinen vanha suomalainen lajikin, niin se on tosi kiva kasvattaa semmosia. Mutta sitten mä oon niitä pieniä tai riippuu vähän kumpia enemmän, niin kerännyt niin kuin jo sitten ihan semmoisena aikaisena ja käytetty niitä sitten jo. Niin sitten ne toiset on saanut tilaa kasvaa. Syksyllä aina käyn nämä penkit läpi ja otan rikkaruohot pois. Ja se on musta mukavampi tehdä silloin loppukesästä, kun näin sitten aloittaa sillä kevät sillä kitkemisellä. Ja tänne ei paljon sitten, kun näitä katteetkin käyttää, niin ei paljon yleensä tule edes rikkaruohoja. Ja keväällähän me ne vähät mitä tulee, niin nehän on niin helppo napsia pois juurineen. Paljon helpompi kuin sitten loppukesästä. Niitä saa millään irti. Tämä penkki on semmoinen 6 metriä pitkä. Ja tähän nyt tulee sitten 3 eri lajia. Täytyy katsoa, miten ne alkaa kasvamaan ja sittenhän mä oon joskus lisännyt sinne. Eli tuo retiisi, jos on sen ystäväni. Tai sitten tilliä voi alkukesästä vielä sitten laittaa sinne väleisiin, jos tuntuu, että on jäänyt liikaa tilaa. No niin, siellä ovat nyt sitten ensimmäiset suorakylvöt, retiisi, kaskinauris ja herne. Sitten laitetaan kyltti, eihän näitä ikinä muista muuten. Kyltit on ainakin reilut. Näkee huonompi, heikkonäköisempi niin kuin minäkin, niin näkee mitä lukee. Ja tuossa huomasin justiin retiisistä, niin 2 vuotta sitten, niin oonkin laittanut jo 24.5. eli ihan samana päivänä kuin tänään. Ja sitten on laitettu toisen kerran 2.7. mutta se taitaa olla yleensä vähän jo liian myöhäistä. Mutta hyvä, näin päästiin alkuun. Mutta onhan siinä vielä hommia. Tässä tulisi punajuurta, punasipulia ja tähän jotain varmaan salaattia ja ehkä pinaattia. Tässähän on nämä porkkanat. Tähän kanssa punajuurta. Me syödään koko talvi punajuurta innokkaasti. Tässä en muista, tässä ei olisi kylttiä. Tähänkin tuli jotain. Täällä olisi sitten iso tavallisen valkoisen, ei valkoisen, vaan keltaisen sipulialue. Tässä mulla on yleensä ollut kehäkukkia sitten. Ja avomaan kurkku tulisi tähän.
Niin, se on ehkä toinen avomaa kurkkupenkki tässä. Niin se saisi toki olla, mutta ei ollut kylttiä vaan valmiina. Siitä se lähtee.